perheen äiti, mulla on 2 aikuista lasta ja olen hoitoalalla töissä. Että niin ollut itse asiassa aika pitkäänkin eri tavoin niin hoitoalan kanssa tekemisissä, että terveydenhuollossa. Mä en ole mikään suunapäänä menijä ensimmäisenä sanomassa mielipiteitä tai ajatuksia. Että mä haluan kyllä ensiksi niin valmistautua asioihin, perehtyä niihin. Ja sitten olen kyllä valmis esittämään aika vakaitakin mielipiteitä ja hyvin vankkumattomia. Mun mielestä keskeisin kysymys terveydenhuollossa on se, että jokainen saa oikeaa hoitoa oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja oikeille ihmisille. Mä lähtisin painottamaan nimenomaan ennaltaehkäisevää terveydenhuoltoa. Ihan satsaisin kylmän viileästi sinne nyt. Se ei tuo säästöjä kyllä niin heti ja varmaan lisäisi kustannuksia, mutta sinne mä lähtisin painottamaan enemmän neuvontaa, enemmän ohjausta, varhaisessa vaiheessa puuttumista. Ja me säästetään niitä kustannuksia niin perusterveydenhuollossa kuin erikoissairaanhoidossa, jos me asiat hoidetaan oikein mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Mä sijoittaisin siihen, että siellä niin vastattaisiin ihmiselle nopeammin. Tehtäisiin arvio nopeammin siitä, mikä sen ihmisen tila on, eikä pelkästään keskityttäisi siihen terveydenhuoltoon, vaan siihen, että tarvitseeko se ihminen jotain muutakin apua. Niin, että sote-asiat kyllä ne keskusteluttaa, mutta mun mielestä niin kovinkaan moni ei ymmärrä, mistä siinä loppujen lopuksi on kysymys. Siinä on kysymys varsinkin täällä Uudellamaalla ja Helsingin seudulla nimenomaan siitä, että me saataisiin parempaa perusterveydenhuoltoa. Erikoissairaanhoito meillä toimii hyvin, kaikki sitä kiittelee, mutta perusterveydenhuollon niin satsaukset, niin sinne tarvitaan sitä panosta ja mä uskon, että tästä sotesta saadaan sinne sitä. Eihän tämä ongelmia ratkaise tämä sote heti, mutta niin mun mielestä se on askel oikeaan suuntaan. Yhä useampi joutuu määräaikaisia töitä tekemään tai muutaman tunnin viikossa tai näitä niin sanottuja nollasopimuksia tekemään työnantajan kanssa, niin eihän sillä elä. Eli kyllä ne pitäisi saada niin lainsäädännön piiriin niin suitsittua, että niin jokaisella olisi kuitenkin valinnanvapaus siitä, että minkä ajan niin elämästään käyttää siihen työelämään. No yksinkertaisesti niitä vuokra-asuntoja pitäisi saada lisää. Se vaikuttaa silloin siihen, että mitä ne vuokrat on. Eli asuntorakentamista ja ennen kaikkea vuokra-asuntorakentamista niin pitäisi saada käyntiin todella lujaa vauhtia. Et eri asumismuotojen välillä ei pitäisi olla tällaista tilannetta kuin nyt on. Verovaroin tuetaan niin esimerkiksi omistusasumista. Että sä saat asuntolainojen korkovähennysoikeuden myös siitä ensimmäisestä, mutta myös siitä 6. sen saman korkovähennysoikeuden. Mutta vuokralla asumista niin ei tueta samalla lailla. Meidän on huolehdittava siitä, että työllisyys ja terveydenhuolto on hoidettava kuntoon.